Vaikka, kyllä, vilkku ihan homona. Kakkonen. Ei tuon tuolla kulmalla kakkonut kanssa. Olkaa tämä hoidon kivua. Tuossa on yksi kaveri ainakin tuossa suojan takana. Pitää! Okei. Okay. Ihan hyvin. Jep. Ah, tippun. Mä oon tippunut jo, että... Mitä? Tippunut jo, että... Mä tuun kuvaamaan tän eeppisyyden. Nyt on rynnäkköhyökkäyksen. Hengellänne! Yritettiin! Mitä sinulla on sanottavaa puolustuksekseni? Voisin sanoa, että haistu pahku minä! Nyt kun olisi vetänyt oikein. Mennä!
Mä pystyn tuolta! No. Ei, tuota ainakin hengessä takia. Ainakin jonkin takia. Vittu tää on! Tää on aivan mahtava. I'm crying now. Älä vittu. Hei, ota videon tu. Ei, mulla on jo video tu. Mitä? Hei, pysytkö? Ei vittu. Mennä! Mennä! Kelta leikku! Kaikkea sitä näkee. Ei jumalauta. Kun opera. Ei suotta. Annamme henkele sinun puolestasi! Olemme turilla. Okay. Kaikki puolustaa tätä! Mä en anna! Ennen mä tapaan itseäni! Kaikki puolustaa tätä! Niin. Kukaan ei voi väittää, että kiusataan askeja täällä. Ai nyt sulla on pistoolikin! Tuetaan sit sille, että sä on kuulostaa. Ei kunnosti antaa akun. Ei kunnosti antaa akun sille. Ai. Hetkää, siinä on muuten akku. No voi jumalauta. Pelkää! Etene! Mitä vittua? Käskät edetkää, tää on tyhjää! Hei jätkät! Sitnik! Täältä! Täällä on näkynyt ketään. Tyhjältä. Mettää juoksi porukkaa, mutta oli 3-4. Tuolla liikkuu. Ei vittu tää haluaa paikkaa. Eikä oo. Luulet. Jumalauta! Luulet vaan. Mettän laidas liikkuu. Tuolla rinnukun vasemmalla. Kato piippulinja. Siis tuossa ojassa, mikä on tuossa lähellä. Joo. Vittu kun hankala tähän. Kokkulaa pulssi vaan. Tuossa ojassa, kato. Näet sä mihin lentää. Tuolla. Yrittää suojalle. Pellois. Kakkosviikko joku välikaton
äänestyspäätelle oma ehkä. Puusuojasta ehkä 10 metriä. Me rantaa päin. Puusuojasta 10 metriä rantaa päin. Pellolla makaa sen heinikossa. Niitä on kaksi. Mä en tiedä, onko se toisella puusuojalla. Uudella puusuojalla. Niin, menkää pellolle joku. Ottakaa ne vastaan. Puskakaa sieltä läpi. Ottakaa kaksi, menkää pellolle. Kolmeskään tuolta kontin takaa. Se tulee, tulee, menkää, menkää. Ottaa tää kontin. Rannasta. Siis tos rannan metässä niin ne kaks on pois. Tuolla uuden suojaksi vasemman puolella joku pikkunatti makaa. Ei näkö kontaktia, mutta... Aha. Mä sain sen pois! Mikä? Mettä laskee joku, mutta mä en näe sitä. Onko omia yhtään tuohon rannan mettässä? Mä näen siellä kulmassa. Thank you.
Vihaskunnanen! Joo? Joo, hän ajas tyhjä, mä myös tuossa pahitsi, kun tässä oli vihollinen. Tää on varmaan tyhjä, hän ei siinä välikössä. Kyllä ei tuossa nähdä mitään, kun tämmöset aurinko saa tämän paistunut hienoa silmiä, mä katsotaan. Mä oon kyllä keltainen, mutta niin tota... Joo, otetaan. Ei pelkku tulee. Joo.